Tästä se nyt alkaisi. Triumppiprojekti. Runkoa vaihtaa ja maalailla ja kaikkea pikkuselää. Kerron sitten myöhemmin tarkemmin, mitä kaikkea tulee. Tässä nyt on vaan yksi pikku muutta, että autotalli on aivan kaos. Pitää kyllä jotain järkeä laittaa tähän, ei tällä voi tehdä muuten mitään. Että menee tunti etsiä jotain kympin lenkkiä. No niin, nyt olisi tarkoitus vaihtaa toi runko tohon. Sehän menee sormia napsauttamalla. Ei mennyt tällä kertaa. No, ei ollut ihan niin helppo juttu. Ei ainakaan tipu. Vähän ehkä saanut kipeitä joskus. Katkennu joskus tuolta, kun lähti jarrupoljin irti. Tosiaan tähän runkoon pitäisi tehdä vahvistukset vähän niinku tossaan, että tulee niinku ekstra tanko tohon ja tonne ehkä levy. Toi petti vakiorungosta monta kertaa. Sitten loppu hajoaminen, kun laittoi noin. Tohon nyt ei ehkä tarvis, mutta mieluummin hajoo takahäkin puolelta kuin rungosta sitten. Jossain kohtaa se ratkee kumminkin. Niin, nyt tois takahäkki irti. Totuuden hetki, että sopiiko tää möhkäle tohon. Se nähdään kohta. Ensimmäinen probleema. Yläkiinnikkeet meni. Mut toi ottaa tonne ja voi ottaa vähän vielä enemmän tonne. 6 milliä liian kapea jo. En tiedä, pitää miettiä. Pitää vetää tosta poikki ja vähän laittaa sisempää, että toi takahäkki mahtuu. Että luulin, että kaikki sopii, mutta ei sen tässä. Heti joutuu alkaa itse tekemään. En tiedä, onko siinä sitten joku eri häkki tai jotain. Toin Daytona häkki, en tiedä. En osaa sanoa, mutta ei se nyt sovi. No niin, nyt sopi. Ton veti poikki. Pitää hitsata toi niinku sisempään sit tonne. Tää on läpipultti, kun on kierre vähän rikki, särki. Tän toi takapää ei ollut ainoa heikko osa. Viimeisin halkeema on tää ajettu varmaan 2 kuukautta tällä, että toivottavasti ei hajottanut mitään muuta, en mä usko. Sen takia tulee nyt vähän parempi runko, että jos loppuisi tän kanssa leikkiminen. Oho, semmonen. Ei se nyt videolla niin. Seuraava työvaihe olisi tiputtaa toi moottori. Jos tämän päivän tavoite olisi saada niinku kaikki sopii toho, että kaikki niinku sopii, niin sit voi jatkaa eteenpäin. Takaakselin akseli pois. Siis takahaarukan akseli pois. Niin. Sellainen. Pikkuhiljaa alkaa olemaan raato. Tämmönen mä tykkään vähän kuminpuruihin. Toi lenkki tonne sitä ei saa poistaa toi irti. Semmoinen.
pumppu. Toinen pumppu. Nyt alkaa olla pikkuhiljaa sillä mallilla, että voi ton rungon nostaa pois tosta. Tullut ennen purettua triumppia näin paljon. Saa nähdä mitä tulee. Tuleeko enää läjään ikinä? Nyt toi triumpin moottori siinä. Kauheasti mopoa on jäljellä. Tossa on vanha mopo, tossa on uusi mopo. No niin, nyt olisi moottoriin tehty tämmöiset tukialat. Pysyy vähän pystyssä, kun toi pohja ei ole tosiaan tasainen. Toi nyt on vaan varmuuden vuoksi. Ei ole tasainen, niin nyt saa vähän liikuteltua paremmin. Ei tarvitse aina niinku tehdä virityksiä, että se pysyy tasaisesti. Testata, että sopiiko kaikki. Tässä nyt on jousi sopii, haarukka sopii. Häkki nyt ei ole ihan sopinut, tuohon pitää tehdä pikku muokkaus. Ihan ok. Kyllä se siitä lähtee hahmottua, että kaikki nyt suunnilleen sopii paikalleen, paitsi toi häkki ei sopinut. Sekin oli testattu eri häkillä, että se voi olla siitäkin. Tollain. Tosiaan, missä se vanha runko tuolla? Se on tuolta poikki yksi moottorin kiinnike. Tuolla on ehjä. Tonne hitsattiin tommonen vahvike, mikä tulee tohon niinku. Ja tuolla tommonen levy. Niin joku vastaava juttu tonne tulee sitten. Sillä lailla. Pitäis kyllä kestää. Ei varmaan tarvis vahvistaa, mutta jalmi pettää tosta kuin tuolta. Niin nyt olisi ensimmäinen tukipalikka valmis, että toi hitsataan tohon. No niin, nyt olisi runko hitsattu. Tonne tehtiin noi palaset. Tonne toi lisävahvike. Noita vähän levitettiin. Piti vähän laittaa sisäänpäin tuota, että toi mahtuu. Tuolla nyt on vähän enemmän tilaa. Se olisi ollut siinä ja siinä olisiko se mahtunut. Nyt ainakin mahtuu. Niin, semmoista. Se on niinku kolmesta pisteestä toi häkki kiinni. Kun raaputtaa, niin kun se voima tulee tonne. Tois osat maalauksessa, niin pitäis tarkistaa venttiilivälykset. Onko ne kohdallaan? Sitten varmaan vähän katsoo, että onko simukaulassa halkeamaa. Tai tuolla jossain. Pitää ihme vihellystä. Pakovena 10 menee kivasti. 15 vähän nahee. Pire. Noin. Mä en nyt kauheasti kuvannut tässä, kun unohtui täysin, mutta eteenpäin nyt tein tommoset laput. En löytänyt vielä netistä, että mitkä on oikeat arvot. Pitää käydä kattoo. Vähän uutta tulppaa. Venttiilit on nyt sekattu, että ne on ok. Tois olis venttiilikopan tiiviste. Ei siinä vanhassa mitään vikaa ollu, mutta oli hyllyssä, niin vaihdettiin nyt kun moottori oli auki. Joskus suli pieni reuna tuosta tiivisteestä, niin vuoti vähän sieltä. Olin oikeassa, että on halki. Tommonen. Tossa. Nois uudet pultit. 3 kappaletta uusia imukouloja. Uudet klemmarit. Yksi oli tosiaan halki, mutta vaihdetaan nyt kaikki. Seuraavaksi starttimoottorin vaihto, että sekin on vähän uupunut. En ole varma, mutta toivotaan. Olisi tän yhden käytetty. Testataan, onko apua. Tule, tule. Kyllä se sieltä tulee.
Sinne meni. Suuttimet paikalleen. Siinä olisi vähän maalattua osaa. Runko tommonen violetti ja vähän huono valo, niin ei näy niin hienosti kuin valossa näkyy kimalle, että sun muuta siinä. Kaatumaraudat tuli mustaksi. Takahäkki mustaksi. Takahaarukka mustaksi. Sun muuta selää mustaksi. Semmosta.